Meiltä saat bonusta sähköstä, vaikka Imatran koskesta. Katso kaikki S-sähkösopimukset osoitteesta bonustasähköstä.fi. Maranta päätyyn. Jesper Jensen Åbo. Myös 5-5 pelin lisäksi alivoimaa pelaa. Koskiranta maalin eteen paikka ja Viitasalo nostaa Saipan ylivoimalla. 1-0 johtoon. Tyylikästi pelattu syöttö takatolpalla ja Viitasalo nautiskelee ensimmäisen maalin keltapaidassa ja siirtää Saipan ylivoimalla. 1-0 johtoon Jarno Koskirannalta. Namupassi takatolpalle. Nuutti Viitasalo. 22-vuotias Saipa puolustaja 3 KHL-peliä viime kaudella Jokereissa ja lappeenrantalaiset 1-0 edellä. Ja ennen kaikkea toi Koskirannan katko tossa, kun pakki saa hyvin kiekon ilmaa vielä, mutta hartia korkeudella kiekko alas itselleen ja rystyllä pikkusiirto sivuun. Ja mun Viitasalo oli tossa ensimmäisessäkin ylivoimassa 2-3 kertaa pääs ampumaan, että sinne haetaan sitä paikkaa selkeästi raitin jätkelle ja nyt se laittaa kiekon sisään. Et siinä on roolit löytynyt. Saipa jatkaa. Seuraavaa hyökkäystä Metsävainen on erinomainen peli keskustassa. Zetlak ja 2-0! Jenek Zetlak napauttaa Saipan toisen maalin tähän otteluun. Seuraavasta vaihdosta lappeenrantalaiset 5-5 pelissä karkaavat 2-0 johtoon. Viime mestispudotuspelien todellinen raketti Jenek Zetlak maalin tekijänä. Zetlak on nimenomaan tuommoinen, ei oikein paljon näy tuolla kentällä. Saa kiekon lapaa, silloin rupeaa näkymään ja tapahtumaan. Et muuten on varjojen mailla pyörii. Tässäkin kiekko haltuu, käännös ja laukaus. Ei tarvii paljon tilaa. Ja Kjapp on tullut jäihin jo tässä kohtaa. Joo. Molemmat maalit mennyt hanskan puolelta, että onko skautattu, onko tiedossa vai onko vaan hyvä tuuri, että ne menee sieltä. Mutta ennen kaikkea mikä Saipan ylivoimapelaamisesta kertoo on se, että Grefved ei järin montaa kertaa ole päässyt toisessa erässä purkamaan. Ei siellä Loimaranta erittäin kiekko varmaan pelaaja. Nyt on paikka ja tyylikäs maali! Saipa johtaa 3-0 ottelua, 5-18 toista erää jäljellä ja Valtteri Ojatakanen laittaa suoraan syötöstä liikkuvat taakse ja Nikita Kvap on ensimmäistä kertaa ohitettu ottelun toisessa erässä. Saipa johtaa 3-0 toinen ylivoimamaali tähän otteluun. Kävin juuri sanomaan tuota, että kaksi raitin jätkää Ojatakanen ja Viitasalo vaihtaa paikkaa aktiivisesti tuossa laukojan puolella täällä pointilla niin sanotusti ja hakee tilaisuutta tuohon keskelle ja siellä mentiin taas ristiin Viitasalo keskelle ja Ojantakanen takatolpalle ja maali tyhjänä. Mutta siitä tehdään erittäin kovaa työtä tuossa keskusta. Siinä joutuu koko ajan. Yksi kaveri oli hereillä tuon keskusmiehen kanssa ja silloin jää johonkin se ylivoima. Nyt se tuli tuosta neliön läpi toi syöttö ja laadukas laukaus maaliin. Siellä on Petman tässä kentästä, ei onneksi ole loukkaantumista vielä. Lipiäinen pääsee Grefved väliin, Alexander Bergström. Jokas ruotsalaishyökkäjä nostaa peliä. Nyt on Volek täysin vapaana ja Grefved kaventaa 3-1. Liikkuvat taakse. Laurin Braun, 30-vuotias kokenut hyökkäjä laukoo. Grefveldin tämän turnauksen ensimmäisen maalin. Ja tunteet kuumenevat samalla. Alexander Bergström, ruotsalaishyökkäjä. Komennetaan tästä kamppailusta hieman sivummalle. Oliko Saipa puolustajasta Kalle Maalahti, jonka kanssa Bergström käy pientä vääntöä. Laurin Braun on myös omaa mielipidettään kertomassa, mutta terävä ranne laukaus ja Grefveld kaventaa 3-1. Laurin Braun maalin tekijänä. Laurin Braunhan aikanaan kohtasi Saipan Champions Hockey Leagueassa 2016 Eisbären Berliinin paidassa. Maalahti antoi pienen töötin tuossa selän puolelta kaverin laajan vieressä, kun ei ota enää yhtään taklasta tuossa ja siitä vähän saksalaiset suuntui. Mutta siitä tuli taas toisaalta hyvä paikka, että kaksi Saipan jätkää meni tuohon yhteen Grefveldin miehen ja sitten jää pari auki tuonne maalille. Rock Donatelli merkkaa plussia vihkoonsa. Ensimmäinen täysikausi Donatellille Grefveldin päävalmentajana. Suomalaispelaajista viimeisimpänä Donatelli on Olli Määttää valmentanut. Määttähän oli Stanley Cupia voittamassa Pittsburghissa ja Pittsburghin AHL-joukkue, että Donatelli on viimeisimpänä valmentanut ennen tätä Grefveld-siirtoa. Oli myös aikanaan Stanley Cup-pokalia nostamassa. Meiltä saat bonusta sähköstä, vaikka Imatran koskesta. Katso kaikki S-sähkösopimukset osoitteesta bonustasähköstä.fi.